Miksi Tilastokeskus ja Tulli julkaisevat eri luvut ulkomaankaupasta? Mitä on mystinen palveluvienti? Ulkomaankauppa on yksi merkittävimmistä bruttokansantuotteeseen vaikuttavista tekijöistä. Yritysten kansainvälistyminen ja globaalit tuotantoketjut ovat johtaneet tilanteeseen, jossa ulkomaankauppaa tulisi käsitellä kokonaisuutena. Kurssilla opit tuntemaan, mitä eri ulkomaankaupan luvut ovat syöneet sisäänsä. Opit myös tietämään, mitä palveluvienti on ja miksi sen merkitys on kasvanut 2000-luvulla. Kerromme myös, mitä tulee huomioida eri lukuja käytettäessä. Tervetuloa kurssille!